Tosi suske sihtin olla kavere, ei tarvi mitään muuta kuin juosta edes takaisin siksakkiin, niin se riittää. Mut hei, mitäs tässä tapahtuu siellä? Onhan se vissi, okei. Okay. Se vissi kääsit vipua jo, että mä en pysty enää sitä kääntämään. Täällä ei missi mitään heat source jo, vai? Olisiko täällä jotain mielenkiintoista pöllittävää? Joo, potkitaan niitä hemmetin laitteita, mitä siinä on. Siinä on ainakin heat source. Medpacki. Voiks mä käyttää... No en mä tietenkään voi käyttää medpackia. Tää on niin avuton ryssä, että semmosia pystyy käyttämään. Mitä sä luulit? Mitä sä luulit? Otetaan ase ja katsotaan, mitä tosta napista tapahtuu. Mä en tykkää yhtään näistä punaisista napeista. Jaa, teikäläisi. Olisiko se nippu parempi näihin hommiin? Lamppu eessä. Älä tuu lähemmäs. Älä yhtään senttiä tuu lähemmäs. No niin, nyt loppu toi lähes. Lataa ja helvetin nopeesti. Nyt. Häh? Kaikki toi suhina ja humina loppu, kun mä tapoin tommosen jorikin. Varmaan tälläkin olisin pystynyt tappamaan sen, mutta no, hyvä näin. Hei, hetkinen. Se yksi ovi, mikä me nähtiin siellä viimeisellä huoneessa, mikä on jäätynyt kokonaan, niin siellä on semmoinen tasanne, jonne ei päästy, niin ei mitään. Meinas, että se on toi ovi tossa, mutta eihän siellä ole kahvaa, niin ei päästy. Onko tää kaveri idea niinku kokonaan pistää tää laiva käyntiin kaiken puolin, pistää lämmöt päälle ja sulattaa, että ne pystyy lähteä liikkeelle, en tiiä. Arvailua, se on aina kivaa tässä pelin alussa. Hohoi, siinä on vähän niinku radiation warning. Mä en oikein tykkää semmoista. Oho. Siellä on joku kaveri, joka pitäisi pelastaa. Go to the cabin and send up the crane. Let's try it again. Go to the cabin and set up the crane. Onpas jännä panssariovi. Mennään sitten kreiniin, jossa täällä jostain löytyis kreini. Okei, tossa. Missä se kreini on? Okei, tossa. Arvasin oikein, ihme. Sitten pistetään alas vissiin se kreini. Onko se? Noin. Jee! Pistäkää se juttu kiinni siihen, noin. Ja ylöspäin, näin. Menkää nyt helvettiin, se räjähtää se koko paska sieltä. Tulee naamalla se. Jee! Ei toi nyt niinkään sielun pelastamista ollut, kun tän jatkoon nähden, että mä pääsin jatkamatta peliä. Eihän tuolla kreenihuoneella mitään. Tikkaatkin pitäis olla periaatteessa nyt alhaalla. Niinku ne onkin. Katsotaas nyt, onko täällä ylhäällä mitään sitä mielenkiintoista. No ei oo, tietenkään. Mitä mä luulin? Avaa se ovi. What was I thinking? Of course there's nothing up there. Hyvin tää suli tää paikka. Jee! Mitä ei voi tapahtua enää, kun on sulaa. Se kreini meni kokonaan rikki. Ja latauspaikka. Latauspaikat on aina mukavia, kun saa vähän rauhoittu. Ei ole mitään hätää enää. Tässä voi vetää henkiä moneen kertaan, ennen kuin peli rauhoittuu.
taas. Aika monen loading pointin kautta multa ollaan nyt menty, mutta saa nähdä minkälaisia vihuja tässä vielä tulee vasta. Nyt ollaan nähty nimittäin sen verran omituisia jörkkejä, että ei varmaan tuon oudommaksi voi enää mennä. Spider oli yksi niistä, joka oli ilmeisesti pomotappelu olevinaan. En ole aivan varma. Alright! Ja katsotaan sitten. Taas lisää jäätynyttä paskaa, joka ei kerta kaikkiaan ole enää mikään yllätys. Ainakaan pitäisi olla tässä vaiheessa. Ihme kun noin jää... Hemmetin terävät jääpuikot ei tapa minuun. Tippuu suoraan naamaan, puhkaisee mun silmät. Tosta sais heat sourcet käyntiin, se on yksi elinehto. Kiitos. Mennään vähän lähemmäs, saadaan vielä enemmän lämpöä. No, poltetaan oikein itsemme. Okei, täällä ei vissiin oo mitään muuta semmoista, mitä mun pitäis löytää, ei oo. Joku taas juoksentelee lasien äärellä tuolla. Anna tulla vaan! Ei sitten. Hetkinen. Tuli joku örkki tuolla ylhäällä. Mä en näe sitä, missä se on? Tossa. Ai! Valo päälle, niin nää vähän paremmin, missä ne liikkuu. Se on oikein, taistelija nyssä tää. Okei, siihen paljastui tuo mun reitti. Ei mennä hakemaan vielä mitään heat source. Eiköhän mulla tarpeeksi energiaa tämän jatkamiseen. Ai! Suoraan pää! Ohi! Mikä pyöriä sija on? Lalalalalala! Au! That was a painful shot. Anna mulle se. Jaa, tää on... SVT-40, ilmeisesti Garandin klooni, joka käytettiin toisessa maailmansodassa tämmösiä... erilaisia riflejä. Historian oppitunti teille kaikille nyrteille sillä ruudun toisella puolella. No, siinä olisi pelastettava sielu. Mennään pelastaa sinut, vaikka ootkin vähän ruman näkö, homo. You don't deserve to be rescued. Mennäs tonne. Oh, it's good to have you back in time. I have prepared everything, but you need to double check it. Hurry up! The captain is on his way here with another problem. Unsolvable again. He runs to me and I console him. Like a child, really. It must be his age. Now, back to our business, which is at least solvable. Head to the platform. I've taken care of the rods. More instructions will follow once you get there. Alright, I will follow your orders when I get them. I love it when I can speak with Russian accent. Mennään katsomaan, mitä siellä platformista löytyy. Tälleen kun tää peli pyöräisi koko ajan, niin mulla ei olisi mitään hätää. Taas loistava pelikokemus. Tai siis tälleenhän tää pyörii ilman, että frapsi on päällä, mutta silti... ei mitään huolen häivää siitä, että tää pyörisi. Ilmeisesti tänne pitää mennä. Radiation warning. Siinä kivasti lukee venäjäksillä. Mitäkään se sanoo oikein? Mä en tiedä yhtään mitään. Fourth section. Missä on fourth section? Tuolla, mutta miten mä sinne pääsen oikein? Ilmeisesti se on tuolla ylhäällä. Get to the fourth section. Tää on vähän niinku Half-Life suoraan otettu. Tuoda noin, miten se pitää. Okei, tuolla on joku juttu, mennään sinne.
Vai pitääks tänne mennä? Ei pidä. Haha! Ei voisi ottaa kotiinkaan, kun ET on jo kotoa. Get to the fort section. Tuolla on ainakin jotain nappuloita, mutta... No, käydään kattoikaan ne. Fort section. Tää on sen ollut sektori, mutta tässä ei oo mitään... painiketta. Release the rod. Release the rod. Toi on ilmeisesti Rods tuolla ylhäällä. Tää on aina yhtä mukavaa, kun yksi äijä lähetetään tämmösen...